Então, nós estamos falando sobre essa necessidade de andar em comunhão. Tänään puhutaan siitä yhdessä kulkemisen tärkeydestä. Para qualquer pessoa que mora em outro país, existe um problema muito sério. Kelle tahansa, joka asuu muualla maailmassa, on yksi ongelma. Solidão. Yksinäisyys. Independente de que cultura você vem, Se ei ole riippuvainen siitä, että mistä kulttuurista sä tulet. da maneira, no momento que você é retirado da sua família, dos seus amigos, do seu normal, você vai se sentir só. Heti kun sä joudut eroon sun läheisistä, sun perheestä ja ystävistä, niin sä tunnet yksinäisyyden. Alguém está entendendo o que eu estou falando aqui? Ymmärtääkö joku, mistä on puhunut? E quando você vem de uma cultura onde é uma cultura que é muito familiar, uma cultura baseada na família, Ja jos sä tulet sellaisesta kulttuurista, joka on hyvin perhekeskeinen, sair desse meio é muito difícil. lähteminen on hyvin vaikeaa. Então, morar em um país diferente, você se sente só, é natural. Niin vieraassa maassa asuminen, niin se luonnostaan tuo semmoisen tietynlaisen yksinäisyyden. Mas isso normalmente é uma escolha. Mutta tämä on yleensä valinta. Então, normalmente, quando nós saímos de dentro da nossa família, do nosso país, para a maioria dos casos, é uma escolha que fazemos. Ja yleensä se, että me joudutaan tai lähdetään muualle kuin meidän perheen parissa asumaan, niin se on yleensä meidän oma valinta. Mas nem sempre sabemos o tamanho do preço que vamos pagar. Mutta me ei aina tiedetä sitä hintaa, että miten me joudutaan sitä maksamaan. A gente se prepara para fazer uma decisão sem saber conscientemente, claramente, profundamente o preço que vamos pagar. Me tehdään päätös ymmärtämättä sitä, että miten syvä ja miten todelliset seuraukset siitä on. Por exemplo, vou dizer no meu caso, Esimerkiksi mun tapauksessa. eu tenho 4 filhos. Mulla on 4 lasta. E eu estou perto deles, graças a Deus por isso. Ja kiitos Jumalalle, että mä oon lähellä heitä. Mas a minha família no Brasil não está perto deles. Mutta mun perhe Brasiliassa ei ole heidän lähellä. Então o preço é minha mãe não conhecer os seus netos da mesma maneira que conhece os seus netos no Brasil. Eli mun lähdön hintana on se, että mun äiti ei tunne omia lapsenlapsiaan samalla tavalla kuin hän tuntee lapsenlapsensa, jotka asuu Brasiliassa. E a conexão deles com a família do Brasil ser muito mais fraca. Ja heidän yhteys meidän Brasilian perheeseen on heikompi. E agora que eles estão crescendo, Ja nyt kun he on kasvamassa, já penso, quando começarem a casar, ja ajattelen, että milloinkohan he menevät naimisiin, ei ihan vielä. vão ter filhos, Ja kun heille tulee lapsia, será que os netos vão falar português? käyköhän niin, että puhuukohan mun lapset portugalia, vai siis lapsenlapset portugalia. São coisas que eu começo a entender agora. Ja tämmöisiä asioita alkaa ymmärtää pikkuhiljaa. E os preços, parece que o preço fica mais alto. Ja sitten se hinta tulee niin kuin suuremmaksi. De coração, vou dizer a vocês que depois de viver fora do Brasil por mais de 20 anos, quase 20 anos, Ja mä voin sydämestäni sanoa, että mä oon asunut poissa Brasiliasta yli 20 vuotta. acho que agora eu começo a me sentir mais acomodado onde eu estou. Niin vähitellen mä alan tuntea oloni enemmän kotoiseksi siellä, missä mä olen. Eu não sabia como ia ser. Mä en tiennyt, miten tämä tulisi käymään. Me apaixonei, Mä rakastuin. casei pensando, Ja é isso menin aí. naimisiin ja ajattelin, että tässä tämä on. Mas tem tanto preço para pagar. Mutta täällä on niin paljon hintaa. Outras pessoas vêm pelo estudo, outras pessoas vêm pelo trabalho. Toiset ihmiset tulee tai lähtee opiskelujen tai työn vuoksi. E aí o preço vai ficando mais alto quando a gente começa a entender as nossas decisões. Ja se hinta alkaa tulla kalliimmaksi, kun he alkaa ymmärtää sen päätöksensä seuraukset. Mas o pior de tudo isso normalmente é aquele sentimento de separação. Mutta pahin tässä kaikessa on se tunne, joka tulee siitä erosta. A Bíblia fala que para cada um de nós, a coisa mais importante da nossa vida é o nosso relacionamento com Deus e com o homem, com os homens. Raamatussa sanotaan, että kaikkein tärkein meille ihmisille on yhteys Jumalan kanssa ja toinen toistemme kanssa. O relacionamento com Deus, se estiver bem, ele vai influenciar o nosso relacionamento com as pessoas. Meidän yhteys Jumalan kanssa, jos se yhteys toimii, niin se vaikuttaa meidän suhteisiin ihmisten kanssa. Porque nós falamos que o dom do Espírito, dos dons do Espírito, o fruto do Espírito é a paciência, é o amor. Koska niin kuin Raamatusta luetaan, että hengen hedelmä tai se hengen työ meissä, yksi näistä seurauksista on esimerkiksi kärsivällisyys. Paciência é muito importante em qualquer relacionamento. Kärsivällisyys on todella tärkeää missä tahansa ihmissuhteessa. Agora, gente,
O apóstolo Paulo ensina a todas as igrejas que ele passou Ja Paavali opettaa kaikille seurakunnille, missä hän kulki, a importância de nós nos entregarmos ao Espírito de Deus. että kuinka tärkeää on antaa meidät itsemme niin kuin pyhän hengen käyttöön tai pyhälle hengelle. Porque Paulo descreve a nossa vida aqui na Terra como uma batalha espiritual. Koska Paavali kuvaa meidän maanpäällistä elämää sellaisena hengellisenä taisteluna. Uma batalha espiritual que se manifesta no mundo físico. Hengellisenä taisteluna, joka niin kuin näkyy tässä fyysisessä maailmassa. Tá fazendo sentido para você o que eu estou falando? Ymmärrätkö tämän? Nós temos uma batalha espiritual, Meillä on tämmöinen hengellinen taistelu, mas ela se manifesta no âmbito físico, mutta se tulee esiin tässä fyysisessä nos ympäristössä, relacionamentos meidän ihmissuhteissa, com outras pessoas e com Deus. sekä Jumalan kanssa että ihmisten kanssa E conosco mesmo. ja meidän itsemme kanssa. Semana passada nós falamos da batalha que existe entre o corpo e o espírito, ou a carne e o espírito. Viime viikolla me puhuttiin sitä aiheesta, siitä taistelusta, joka on meidän lihan ja hengen välillä. E Paulo escreve, olha, toda essa batalha na verdade é uma batalha espiritual. Ja Paavali kuvaa, että kaikki tämä taistelu on niin kuin hengellistä taistelua. O que era uma coisa muito nova para os novos cristãos onde Paulo estava ensinando. Ja se oli tosi uusi ajatus ja uutta niille kristityille, joille Paavali puhui. E quem sabe para nós não é uma coisa tão nova esse pensamento. Ja ehkä meille tämä ajatus ei ole yhtä uusi kuin niille uusille kristityille. Mas o nosso problema Mutta meidän ongelma on é se, que apesar de sabermos disso, että vaikka tiedämme tästä, nós enfrentamos as batalhas físicas e esquecemos que elas na verdade são espirituais. että kun me kohdataan näitä tämmöisiä fyysisiä tilanteita tässä fyysisessä maailmassa, niin me unohdetaan, että ne juontuu sieltä hengellisestä. E eu repeti já algumas vezes isso. Ja mä oon toistanut tätä jo muutaman kerran. A sua batalha não é contra pessoas. Sun taistelusi ei ole jotain ihmistä vastaan. Parece que é. Se vaikuttaa siltä. Mas pastor, você não conhece a minha vida. Mutta pastori, sä et tiedä mun elämää. Você não conhece o que eu tenho enfrentado. Sä et tiedä, mitä mä oon kohdannut. Você não sabe o que o fulano e o ciclano têm feito. Sä et tiedä, mitä ne Fulani ja Siklan on tehnyt. Senhor mesmo vai ter que aprender. Suomessa ei ole niitä. Suomessa ei ole Fulani ja Siklan. Eikä Beltrán. Calma aí, os finlandeses. Ou seja, a gente pensa que o meu problema é com alguém. Me ajatellaan, että suurin ongelma on jonkun henkilön kanssa. Não, na verdade não precisa, a gente não tem problema com ninguém, eles têm com a gente. Tai ei meillä ole ongelmaa kenenkään kanssa, vaan jollakin on ongelma meidän kanssa. É verdade ou Eikö mentira? näin? Mas a sua batalha não é contra ninguém. Mutta sun taistelusi ei ole ketään henkilöä vastaan. A sua maior batalha vai ser contra você mesmo, primeiramente. Sun suurin taistelu on ensinnäkin sun itsesi sisällä. Aquela pessoa, quando se levanta e olha no espelho, aquele é seu maior inimigo. Se henkilö, jota sä katsot aamulla ensimmäisenä peiliin, niin se on sun suurin Paulo, vihollisi. como eu falei semana passada, o Paulo falava, tudo que eu gostaria de fazer, eu não faço. Niin kuin mä viime viikolla sanoin, että Paavali sanoi siitä, että kaikkea mitä mä haluan tehdä, niin mä en tee. E nem tudo que eu não gostaria de fazer, muita coisa dessa eu faço. Ja semmoiset asiat, mitä mä en haluaisi tehdä, niin paljon niistä mä teen. Eu duvido que tenha alguma pessoa aqui hoje que vai falar que isso é mentira. Mä epäilen, että täällä olisi ketään, joka voisi väittää tätä valheeksi. A gente se surpreende com nossas próprias ações, muitas vezes. Me yllätetään itsemme omien tekojen kautta usein. Eu não queria ser assim. En mä halunnut tehdä näin. Eu não queria falar assim. En mä halunnut sanoa. Eu não queria pensar dessa En mä maneira. halunnut ajatella. Eu não queria agir dessa En maneira. mä halunnut tehdä niin. Se você pudesse desenhar ou escrever os atributos da sua pessoa, Jos sä voisit kirjoittaa jonkun kuvauksen susta itsestäsi henkilönä, você ia mudar um montão de coisas. sä muuttaisit monta asiaa. É verdade? Eikö se ole totta? É uma verdade nossa. Se on meidän todellisuus. Só que você não está sozinho nessa batalha. Mutta sä et ole yksin tässä. Mas essa é a impressão que temos. Mutta tää on se, me kuvitellaan niin. A impressão que temos é que nós vivemos uma batalha única. Me kuvitellaan, että meillä on semmoinen henkilökohtainen taistelu. E só eu estou vivendo essa luta. Ja että vain minä kohtaan näitä vaikeuksia. Parece que está todo mundo feliz e satisfeito. Kaikki vaikuttaa niin onnellisilta ja tyytyväisiltä, Menos eu. paitsi minä. Aí eu tento ser feliz assim mesmo. Ja sitten mä yritän olla onnellinen siitä huolimatta. Engulo meus problemas, Mä nielen ongelmani, levanto pela manhã nousen aamulla e vou batalhar. ja lähden taistelemaan. Aí muitas vezes eu venho para casa à noite, Ja usein mä tulen kotiin illalla, tento dormir, yritän nukkua minha cabeça está super ocupada. ja mun päässä pyörii Todos esses problemas, situações, kaikki asiat ja tilanteet pressões. ja henkilöt. Às vezes é até difícil dormir.
Joskus on jopa vaikea nukkua. Tá? Nem todo mundo passa isso todo o tempo, Kaikki ei tietenkään elä tällaista elämää kaiken aikaa, mas é uma coisa natural no ser humano. mutta tämä on ihan tavallista ihmiselle. Mas para piorar a situação, Mutta pahentaaksemme asiaa, o nosso problema agora começa a ser onde nós temos problemas uns com os outros, ongelma on se, että kun meillä alkaa olemaan vaikeuksia toinen toisemme kanssa, que aí nós deixamos de fazer o que deveríamos fazer para amenizar o real problema que é a batalha espiritual. eli silloin meidän ongelma on se, että me keskitytään siihen tavallaan seuraukseen eikä siihen syyhyn, mikä on se hengellinen taistelu. E aí o apóstolo Paulo está ensinando justamente isso aos Efésios. Ja tästä Paavali opettaa meille efesolaisille. Ele fala sobre a igreja que é o corpo. Hän puhuu seurakunnasta, joka on niin kuin Kristuksen ruumis. E preste atenção nisso. Ja katsopas tätä. Quando Paulo fala de igreja, ou de corpo, Kun Paavali puhuu seurakunnasta tai Kristuksen ruumiista, ele fala de você e de mim. hän puhuu sinusta ja minusta. De cada pessoa que se converte ao cristianismo, cada pessoa que se entrega a Deus. Hän puhuu jokaisesta ihmisestä, joka tulee kristityksi, joka Não antaa está elämänsä falando do templo, Jeesukselle. Ei hän puhu niin kuin kirkkorakennuksesta. certo? Eikö tämä ole selvä? Nós somos o corpo. Me ollaan se Kristuksen ruumis. Aí Paulo fala assim, ó, por isso eu, que estou preso porque sirvo ao Senhor Jesus Cristo, peço a vocês que vivam de uma maneira que esteja de acordo com o que Deus quis quando chamou vocês. Niin kehoitan siis minä, joka olen vankina Herrassa, teitä vaeltamaan, niin kuin saamanne kutsumuksen arvo vaatii. Paulo já falou, primeiro ele estava preso porque estava pregando o evangelho. Paavali oli vankilassa, koska hän saarnasi evankeliumia, E porque também ele se sentia escravo do evangelho. koska hän koki itsensä niin kuin evankeliumin orjaksi. Ele fala, Deus chamou cada um de vocês. Hän sanoo, että Jumala kutsui jokaisen teistä. Olha para a pessoa do lado e fala assim, ó, Deus te chamou. Katsopa sun naapuria ja sano hänelle, että Jumala kutsui sinut. Deus te chamou. E ele tem um chamado para você e ele quer que você ande de acordo com esse chamado. Ja hänellä on kutsu sinulle, hän haluaa, että sinä kuljet kohti tätä kutsua. Porque se Deus te chamou, ele te chamou com um propósito. Koska jos Jumala on kutsunut sinut, niin hän on kutsunut sinut tarkoituksella. Nada de que Deus faz ou Deus fez não tem propósito. Kaikki mitä Jumala teki, kaikella on tarkoitus. Exatamente tudo que existe no universo tem um propósito, um porquê. Kaikki mitä meidän universumissa on olemassa, niin kaikella on tarkoitus ja tehtävä. Até os mosquitos, Jopa moskiitoilla até as aranhas, ja jopa hämähäkeillä. tudo isso tem sentido, faz um porquê? Ja kaikella tällä on syynsä. Tudo, gente, tudo é para o equilíbrio do nosso planeta. Kyllä, kaikella on tehtävänsä tässä universumin kokonaisuudessa. Então, não só o que está dentro do nosso planeta influencia, mas tudo que está fora também influencia para que exista um equilíbrio, para que haja vida. Eikä pelkästään se, mitä on meidän maapallolla, vaan mitä on koko universumissa, niin se pitää huolen siitä tasapainosta, joka vallitsee. Então, por que você pensaria que Deus criaria você sem propósito? Ja miten voi olla, että sä ajattelisit, että Jumala loi sinut, ei mitään varten? Você tem um propósito, você tem um chamado. Sinulla on tarkoitus ja sinulla on kutsu. Você precisa lembrar disso. Sinun täytyy muistaa tämä. Porque senão você vai andar por aí assim, perdido. Muuten sä kuljet sinne tänne hukassa. Mas Paulo diz, olha, eu quero que vocês andem de uma maneira digna desse chamado. Ja Paavali sanoo, että vaeltakaa niin kuin teidän saamanne kutsumuksen arvo vaatii. E por que isso? Ja miksi hän sanoo näin? Porque Paulo sabia, se nós não andarmos da maneira que Deus nos chamou, Paavali sanoo, että jos me emme kulje siinä kutsumuksessa, johon Jumala on meidät kutsunut, se nós não andarmos dentro do propósito que Deus quer pra jos gente, me ei kuljeta siinä tarkoituksessa, mikä Jumalalla on meille, nós perdemos o rumo, me kadotetaan suunta, perdemos o propósito da direção me kadotetaan tarkoitus e começamos a criar problemas. ja me aletaan luoda ongelmia. Nós teremos um glitch no sistema. Meistä tulee glitch-systeemi. Você entende o que é glitch? Você joga videogame, por exemplo, quem joga videogame aqui, deixa eu ver. Ou qualquer joguinho. O glitch é um erro no programa. Glitch on semmoinen virhe ohjelmassa. Vamos estar dirigindo um carro no joguinho. Sä ajat jossain ohjelmassa E auto,
De alguma maneira você vira a curva e o carro fica rodando. Não era para fazer isso. Ja jos sä vaikka käännät vähän rattia, niin auto rupeaa pyörimään, vaikka se ei olisi Então, tarkoitus. toda vez que você joga o jogo naquele lugar, o carro começa a rodar. Ja joka kerta, jos sä siinä kohdassa käännät rattia, niin auto rupeaa pyörimään. É um erro no programa. Se on virhe siinä ohjelmassa. Glitch. Glitch. Não era para estar ali. Sen ei kuulunut olla siellä. Você se torna um glitch quando você não anda no propósito de Deus. Sinusta tulee glitch silloin, kun sä et kulje Jumalan tarkoituksessa. Você não tem a função que deveria ter. Sulla ei ole sitä tarkoitusta, mikä sulla pitäisi olla. Você não anda da maneira que deveria andar. Sä et kulje sillä tavalla, kuin sun tulisi kulkea. Você não fala, você não pensa da maneira que deveria falar e pensar. Sä et puhu, etkä ajattele sillä tavoin, kun sun tulisi puhua ja ajatella. Paulo fala, ande de acordo com esse chamado. Paavali sanoo, että kulje sen kutsumuksesi arvon mukaan. Aí você tem um propósito. Ja silloin sulla on tarkoitus. Você não é um glitch. Sä et ole glitch. Ele continua, sejam sempre humildes, bem educados e pacientes, suportando uns aos outros com amor. Hän jatkaa, että kaikessa nöyryydessä ja hiljaisuudessa ja pitkämielisyydessä kärsien toinen toistenne rakkaudessa, siis olkaa tai kulkekaa. Que dificuldade. Voi miten vaikeaa. Gente, vamos falar a verdade, ser humilde, Eikö tää ole vaikeeta? Nöyrä. ser educado até dá pra ser, né? Niin, no tässä on taas käännösero, educaado, eli niin kuin koulutettu. Se nyt vielä jotenkin menee. Então tem que fazer uma Bíblia em finlandês melhor, Maria. Humildes, Nöyrä, pacientes. kärsivällinen. Agora a palavra mais forte da tradução portuguesa que é suportando. Ja tässä käännöksessä kaikkein vahvin sana on tämä suportando. Suomeksi se on vielä paremmin, se on kärsien toinen toistaan. Sofrendo um pelos outros, em finlandês. Gente, você tem que Niin suportar sietäen. uns aos outros. Niin meidän tulee sietää toinen toistamme. E Paulo fala assim mais pra gente. Ja Paavali sanoo vielä näin meille. Você que se sente forte, Sinä, joka koet itsesi vahvaksi, suporte os fracos. siedä niitä heikkoja. Como, pastor? Miten? Quando você vê que uma pessoa está se comportando de uma maneira errada, Kun sä näet, että joku niin kuin toimii väärällä tavalla, falando as coisas erradas, puhuu huonosti escrevendo coisas erradas aí no Facebook onde seja, ja kirjoittaa Facebookiin mitä sattuu, você suporta em amor essas pessoas. sun tulee sietää näitä rakkaudessa näitä ihmisiä. Porque você precisa andar no seu propósito, no seu chamado com Deus. Koska sun tulee kulkea sun kutsussa Jumalan kanssa. Porque quando nós não fazemos isso, Posso fazer uma pergunta? E suportando não seria ela suporte a pessoa? não, nesse caso não. Nesse caso é caso assim bem ajustado. Ja niin kuin siinä laulussa sanoo, että ja sitten Bem ajustado. niin sitten se toimii hyvin. Quando nós estamos bem ajustados, trabalhamos perfeitamente. Kun me toimitaan hyvin, niin me toimitaan hyvin. Olha, vou terminar dizendo assim. Vou terminar dizendo isso. Ja lopetetaan tähän. Vou dizer assim para você. A igreja, uma igreja que está em harmonia, Seurakunta, joka on niin kuin harmoniassa keskenään. seus membros são abençoados, Sen jäsenet tulee siunatuksi. seus membros são fortalecidos Sen jäsenet tulevat vahvistetuiksi. e esta igreja faz a diferença Ja se seurakunta pystyy tekemään na paljon sua família, sinun perheessäsi na minha ja família, minun perheessäni no seu trabalho, ja sun työssä no meu ja trabalho mun työssä e no lugar onde nós estamos. ja missä tahansa me ollaankin. Mas se nós não ajustarmos nosso corpo, Mutta jos me ei muokata tätä meidän perhettä, vamos andar solitários. tätä ruumista, jos me ei saada tätä ruumista toimimaan, niin silloin me kuljetaan yksin. Aí somos presas fáceis para o inimigo. Ja silloin me ollaan helppoja saaliita viholliselle. Depende de você. Mä oon riippuvainen susta. Você depende de mim. Ja sä oot riippuvainen E musta. de cada pessoa que você está vendo aqui, e alguns que eles não estão aqui. Ja niistä ihmisistäkin, jotka ei ole täällä tänään. Você não está tão só como você pensa. Et ole niin yksin kuin sä kuvittelet. Mas para isso temos que fazer o que Paulo disse. Mutta tämän vuoksi meidän täytyy tehdä, mitä Paavali opetti. Andarmos dignos Että kuljetaan sen arvon mukaan, do chamado que temos em Deus. mikä meillä on siinä kutsumuksessa, jonka Jumala on meille antanut. Olha, eu fico tão feliz que você está aqui hoje domingo. Mä oon niin iloinen, että sä oot täällä tänään. Fico muito feliz que você tenha vencido essa batalha de vir aqui hoje. Mä oon niin kiitollinen siitä, että sä oot voittanut sen taistelun, että
pääsit tänään Você sabe a batalha que vocês tiveram para chegar aqui hoje. Jotkut teistä tietää sen, miten hankala oli päästä. Verdade? Mas você venceu essa batalha. Mutta sä voitit sen. Você precisava ouvir essa palavra. Sä tarvitsit, että sä kuulet E eu tämän. acredito que se você abrir os seus ouvidos espirituais, Ja mä uskon, että sä oot avannut sun hengelliset korvat. isso vai fazer muita diferença para você. Ja tää tekee suuria sun elämässä. E aí sim nós vamos fazer diferença. Koska silleen me voidaan tehdä paljon. Tinha outras coisas aqui, mas eu já falei demais para hoje. Nyt kello sanoo, että saadaan loppuun. O corpo bem ajustado tem poder e é bem usado pelo Senhor. Hyvin toimiva ruumis toimii. Pensando nisso, para terminar, eu te desafio. Ja lopuksi mä haluan vielä haastaa sun. Pense bem nos seus relacionamentos Ajattele sun ihmissuhteita. e algumas pessoas que você era tão próxima Ja joitakin ihmisiä, jotka Mutta on niin on kanssa. läheisiä sulle. e agora não anda mais em comunhão. Jotka olivat niin läheisiä sulle, mutta jotka ei ole enää lähellä sulle. Essa pessoa é mais importante para você, que você entende. Tämä henkilö on tärkeämpi sulle kuin mitä sä E às kuvittelet. vezes alguma coisa, uma besteira, uma palavra, enfim, uma situação te separou. Ja jos joskus joku ihan mitätön seikka on saanut teidän eron aikaan. Paulo diz, seja humilde. Paavali sanoi, että ole nöyrä. Vai conversar, pede perdão, pede Me desculpa. juttelemaan ja pyydä anteeksi. Vamos começar uma história nova. Että aloitetaan uusi tarina. Nós precisamos uns dos outros. Me tarvitaan toinen toisiamme. Aí já estou quase ouvindo os pensamentos de algumas pessoas aí. Mä lähes kuulen täällä ajatukset. Ah, pastor. Ai, pastori Rauha. Você não tem noção do que você está falando. Ole vaan aavistustakaan, mitä sä sanot. Não eu que estou falando para você isso. En mä puhu tätä sulle. Eu não preciso falar isso para você. Mun ei tarvitse puhua tätä É o sulle. Espírito Santo que eu acredito que quer mudar alguma Se coisa. on pyhä henki, joka haluaa tehdä sun Que quer fazer uma elämässä. transformação que você precisa. Se haluaa tehdä sellaisen muutoksen sun elämässä, jota sä tarvitset. Essa humildade é para você e para melhorar você. Tämä nöyryys on sinua varten ja sinun kasvua varten. Não seja arrogante. Älä ole ylpeä. Perdoe. Anna anteeksi Peça perdão. ja pyydä anteeksi. Porque isso vai fazer você ganhar muito mais. Koska tää saa sut voittamaan paljon enemmän. Fora da paz interior. Fora a paz interior. Sisäinen rauha on yksi näistä. Vamos orar. Danilo, vem para cá para frente também. Vem também. Senhor, queremos te agradecer, Senhor, pela tua palavra. Tänään me halutaan kiittää sinun sanastasi. Obrigado, Senhor, porque o apóstolo Paulo sempre nos ensina algo tão bonito. Kiitos siitä, että Paavalin kautta me saadaan oppia niin monta kaunista asiaa. Obrigado, Senhor, porque nós sabemos que realmente existem situações que nós devemos agir. Kiitos siitä, että me saadaan ymmärtää, että todellakin on tilanteita ja asioita, joissa meidän tulee toimia. Nós precisamos do Teu Espírito Santo em nossas vidas, Me tarvitaan pyhää henkeä meidän elämässä. nos dando força, Meitä vahvistamaan meitä dando sabedoria, ja antaa meille viisautta, para que a gente possa andar em comunhão. että me voidaan kulkea yhdessä. Senhor, eu peço que Tu possa trazer a mente dos meus irmãos aqui. Herra, mä pyydän, että sä voit tulla tähän meidän keskelle. Traga a mente de cada dos meus irmãos. Ja tuo mulle mieleen niitä ihmisiä, joiden kanssa mun tulisi parantaa tätä suhdetta. Que cada pessoa possa lembrar dos relacionamentos rompidos. Että jokainen meistä voi muistaa semmoisia katkenneita ihmissuhteita. Que cada pessoa possa sentir o desejo de consertar esses relacionamentos. Että me jokainen meistä saisi tuntea sen halun, että me halutaan uudistar ja parantaa sitä, mikä on mennyt. Nós precisamos uns dos outros. Että me tarvitaan toinen